Moikka vaan. Ja tervetuloa tämän tämän vuoden ensimmäisen puhevideon pariin. Mulla on itse asiassa ollut useamman viikon mielessä ajatus, että mä haluaisin hieman puhua mitä odottaa vuodelta 2024. Eli mitä tämän vuoden energia tuo mahdollisesti tullessaan. Mähän tein viime vuodelle eli vuodelle 2023 ihan virallisen ennustusvideon, ja mä katselin itse sen tuossa viikko takaperin, ja täytyy todeta, että aika monet ne maailman tapahtumat ja kehityssuunnat, mitä mä siinä ennustin, on pitäneet paikkaansa. Tällä videolla mä en kuitenkaan halua keskittyä liiaksi maailman tapahtumiin, vaan mä haluan puhua energiatasolla ja yksilötasolla siitä, että mitä tämä vuosi 2024 tuo mukanaan ja mitä tämä aika myös meiltä pyytää. Joten tervetuloa tämän tuoreen videon pariin. Ja tähän alkuun mulla on sulle totta kai nämä pienet toiveet. Eli jos sä tykkäät tästä videosta ja tästä mun kanavasta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua, ota tämän mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista, ja jos sä tykkäät tästä videosta, niin laita tämä video sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Ja siirrytään nyt videon teeman pariin. Mitä odottaa vuodelta 2000? 24. Tämä on erittäin suuri kysymys ja tämä vastaus on myös erittäin suuri. Mä puhun hieman tässä videon loppupuolella siitä, miksi mä en koe niin kovin mielekkäänä puhua potentiaalisista maailmantapahtumista niin paljon. Koska tähän aikaan ja tähän vuoteen 2024 liittyy myös eräänlainen tietoisuuksien tai aikalinjojen jakautuminen. Tämä on erittäin iso juttu ja erittäin iso teema. Ja mullakin on mennyt vuosia oikeastaan ymmärtää, että mitä tämä tarkoittaa. Mutta se tarkoittaa lyhykäisyydessään sitä, että osa ihmiskuntaa on lähtenyt niin sanottuun tietoisuuden nousuun. Voisiko sanoa, että valo ja tietoisuus ja se luonnollinen pyhä rytmi, pyhä elämä, intuitiivisuus on vahvistunut osassa ihmisiä todella paljon. Ja silloin kun me herätään niihin meidän luonnollisiin rytmeihin, siihen meidän luonnolliseen olotilaan, niin me herätään myös niin sanotusti kollektiivisiin rytmeihin ja kollektiiviseen tietoisuuteen. Mulla on ollut koko ajan sellainen olo, että vuodet 2023 ja 2024 on eräänlainen pariskunta. Nämä kaksi vuotta kulkee hyvin saumattomasti käsi kädessä. Jos sä katsoit sen mun ennustusvideon vuodelle 2023, niin mä veikkasin, että tämä tulee olemaan eräänlainen Exit Matrix-vuosi, eli ulos tästä niin sanotusta matrixista. Eli ihmiset lähtee enenevissä määrin elämään oman näköistään elämää. Miettii niitä ratkaisuja oman työuran kannalta, jotka on sellaisia, jotka tuottaa heille iloa ja onnea. Lyhykäisyydessään voi sanoa, että se on kaikenlaisten orjuuden kahleiden katkominen. Tämä koskee kaikkia rakenteita elämässä. Ihmissuhteita, parisuhdetta, työkuvioita, sitä missä me asutaan. Eli se tahtotila, Lähteä elämään sellaista elämää, joka tekee sinut onnelliseksi, on kasvanut todella monissa ihmisissä. Ja mun alkuperäinen veikkaus oli se, että vuosi 2023 tulisi olemaan se suuri irtautumisvuosi. Ja osalle ihmisistä se olikin sitä, koska osa kulkee näitä polkuja ja tätä tietoisuuden nousua hieman nopeammassa aikataulussa. Mutta suurelle osalle ihmisiä, jotka ovat tällä niin sanotulla havahtumisen, heräämisen, tietoisuuden kasvun polulla, niin tämä vuosi 2024 tulee olemaan konkreettisten muutosten aikaa. Ja otetaan tähän alkuun hieman numerologiaa. Eli vuosi 2023, jos me lasketaan nuo numerot yhteen, eli 2 plus 0 plus 2 plus 3, niin siitä saadaan seitsemän. Ja seitsemän on hyvin feminiininen luku. Se tarkoittaa syvää sisäistä sukellusta, syvää sisäistä puhdistustyötä, niiden rakenteiden paljastumista, myös niiden kärsimysrakenteiden paljastumista meissä itsessämme. Eli voisiko sanoa, että vuosi 2023 oli monille sellaisen syvän sisäisen työskentelyn vuosi. Todella monet henkisen polun kulkijat on olleet suorastaan läkähtyneitä tuosta viime vuodesta, koska tuo vuosi haastoi meitä katsomaan niitä kipuja ja niitä rakenteita, tuskia itsessämme ja vapauttamaan niitä. Ja silloin kun me kohdataan niitä sisäisiä varjoja, niin se on ihan täysipäivä työtä. Eli sun fyysinen keho on saattanut olla hyvinkin väsynyt. Voi olla, että sulla on ollut semmoinen olo, että voimavarat on ihan täysin loppu. Että voimat riittää suurin piirtein niihin arjen askareista selviämiseen ja ihan vain välttämättömimpään. Ja tämä on juuri oikein. Näin sen on kuulunutkin mennä. Mutta kun nyt mennään tähän vuoteen 2024 ja taas numerologiaa 2 plus 0 plus 2 plus 4, niin me saadaan numero kahdeksan. Ja numero kahdeksan on huomattavasti maskuliinisempi. Eli tämä tulee olemaan käytännön toiminnan vuosi. Eli ne siemenet, mitä sä olet viime vuonna kylvänyt, se työ, mitä sä olet tehnyt itsesi kanssa viime vuonna, niin se pääsee lunastumaan nyt vuonna 2024. Ja totta kai voi tuntua tuollaisen syväsukelluksen jälkeen, että mistä löytää niitä voimia, Mistä löytää voimavaroja, alkaa aktiivisesti luomaan sitä uutta polkua? Ja siitäkin mä haluan puhua tällä videollani. Mutta mä vielä puhun vähän tuosta numerosta kahdeksan. Eli se kahdeksan pyytää meitä tuomaan käytäntöön niitä meidän oppimia asioita. Eli tämä on toiminnan vuosi. Eli jos olet harkinnut sen, Oman yrityksen perustamista, jos sä olet harkinnut sitä työpaikan vaihtoa, jos sä olet ollut onneton sun parisuhteessa, jos sä olet huomannut, että sun vanhat ystävyyskuviot ei esimerkiksi enää palvele sua. Ne on paikoillaan, ne on muuttumattomia, tai siellä on joku vanha rakenne, joka itse asiassa ei enää palvele sinun henkistä kasvua. Niin nämä rakenteet meidän täytyisi uskaltaa murtaa nyt vuoden 2024 aikana ja alkaa muuttamaan sitä elämää sellaiseksi, että me voitaisiin tuntea olomme onnelliseksi ja hyväksi joka päivä. Eli tämä vuosi kutsuu sinua olemaan totuudellinen itseäsi kohtaan. Ja tässä me päästäänkin siihen haasteeseen, mikä liittyy vuoteen 2024. Oikeastaan voi sanoa, että koko tämä 2020-luku on tuonut mukanaan valtavan tietoisuuksien separaation. Osa ihmisistä on kulkenut aivan toiseen suuntaan kuin toiset. Ja nämä tietoisuudet tuntuu, että ne on. Aivan kuin kahdella eri aikalinjalla, kahdessa eri todellisuudessa. Ja voi olla, että ne ystävyyssuhteet tai se parisuhde, mikä sulla on ollut, niin se on koko ajan muuttunut haastavammaksi. Ja se, mikä aiheuttaa ihmisille tällä hetkellä eniten kärsimystä, on se, että he pitää menneestä kiinni. Ihmiset pitää menneestä kiinni. Todella monet toivoo, että me voitaisiin jotenkin palata sinne turvan aikaan. Vuoteen 2018 tai 2019, sinne kun kaikki oli hyvin. No mä voin kertoa, että mikään ei silloin ollut oikeasti millään tavalla paremmin. Me ei vaan oltu niin tietoisia monetkaan Näistä asioista. Me oltu tietoisia siitä, ollaanko me onnellisia vai eikö me olla onnellisia. Me ei katsottu niin tarkasti ihmissuhteita, onko ne toksisia vai eikö ne ole toksisia. Mutta kun sä teet sen hurjan ratkaisun elämässä, että sä ymmärrät olevasi rakkauden arvonen, että sä ymmärrät sen asian, että kaikki hyvä kuuluu sinulle. Sinulla ei kuulu olla kärsimyksiä. Sinun ei tarvi tyytyä mihinkään. Niin se tuo kaiken sen tummuuden pintaan. Ja mulla oli podcastissani, eli väärin ajattelija podcastissa vieraana Jyrki Pykäri tuossa pari viikkoa takaperin. Ja Jyrki kertoi hienon mielikuvan, joka hänellä oli ollut. Eli että ihmiset vähän niin kuin seisoo kahdella jäälautalla jotka erkanee toisistaan. Ja se olo käy aika tukalaksi, kun jalat alkaa mennä spakaattiin niin sanotusti. Joten nyt sun täytyisi päättää, kummalla jäälautalla sä seisot. Ja sen tuo vuosi 2024 mukanaan. Eli tää vähän niin kuin pakottaa sut hyppäämään, tämä vuosi. Koska energiatasolla käy aivan mahdottoman tukalaksi seistä enää siinä puolivälissä. Ja mä tiedän, miten tuskallinen se prosessi voi olla. Mä tiedän sen siitä, koska mä olen itse elänyt sen läpi vähän etukäteen. Mutta mä voin valhausuhun uskoa ja sanoa, että siellä on paljon kauniita ja hyviä asioita tulossa. Joten ole peloton. Ja uskalla tehdä pelottomasti niitä valintoja, jotka palvelee sun hyvää oloa, sun henkistä kasvua, sitä, että sä olet onnellinen. Koska numero kahdeksan, vuoden 2024 luku, on myös karman vuosi. Eli mitä sä olet kylvänyt, Oletko sä ollut totuudellinen itsellesi? Oletko sä toiminut oikein? Oletko sä pyrkinyt laittamaan hyvää eteenpäin parhaasi mukaan? Oletko sä harjoittanut anteeksiantoa? Päästänyt irti pelottomasti niistä rakenteista jotka ei enää palvele sua. Karma muistaa ja karma palkitsee myös. Joten nyt sä pääset tänä vuonna niittämään sitä satoa, minkä sä olet kylvänyt tässä viime vuosina. Ja voi totta kai herätä kysymys, että mitä se nyt sitten tarkoittaa? Tämä tarkoittaa sitä, että tämä on aktiivisen luomisen vuosi. Mä olen nähnyt paljon mielenkiintoista keskustelua esimerkiksi manifestaation liittyen viime viikkoina – ja mä en halua mennä näihin teemoihin tällä videollani. Ja unohdetaan nyt se manifestaatiosana tästä kokonaan. Koska manifestaatiohan perustuu siihen ajatukseen, että minä energeettisesti täältä nollapistekentästä, tästä holografisesta maailmasta alan vetämään ja ilmentämään asioita, alan vetämään niitä puoleeni. Eli me puhutaan niin sanotusta vetovoimanlaista. Mutta me voidaan puhua myös yksistään meidän mielestä ja meidän alitajunnasta. Eli yksinkertaisuudessaan tämähän tarkoittaa sitä, että sä et voi vetää puoleesi mitään sellaista, minkä arvoinen sä et usko olevasi tai minkä sä et usko olevan mahdollista sinun kohdalla. Ja tämä onkin iso juttu. Meillä on paljon alitajuisia syyllisyyksiä, paljon uskomusjärjestelmiä. Ja jos niitä varjoja vielä on siellä, niin ne tulee myös aktiivisesti purkaa tämän vuoden aikana, että sä pystyt lähtemään siihen aktiiviseen ilmentämisen ja luomisen prosessiin, luomaan sitä uutta elämää itsellesi. Ja kun tämä viime vuosi on ollut aika monille suhteellisen rankka, niin totta kai herää se ajatus, että miten mä lähden luomaan? Mistä mä ammennan voimavarat siihen? Ja tässä nyt kysymys onkin siitä, että mitä se luominen tarkoittaa. Tuo meidän mielihän on hyvin epäkeskittynyt. Todella monilla ihmisillä ei ole minkäänlaista suunnitelmaa mitä kohti he ovat kulkemassa. Eikä mitään ymmärrystä, miten saavuttaa niitä asioita siinä polun varrella. Se ei nimittäin se aktiivinen luominen ei vaadi sulta mitään sen enempää kuin tietoisuuden siitä, mihin sä olet menossa. Mikä on se polku, mitä sä olet kulkemassa tällä hetkellä. Mä annan Tästä esimerkin. Mä kysyn sulta, montako punasta autoa sä olet nähnyt tänään? Eikö ole kumma kysymys? Sä muistat ehkä yhden, tai sit sä ihmettelet, että miksi mä edes kysyn sulta tällaista? No, jos mä sanoisin sulle, että sä saat 50 euroa jokaisesta punaisesta autosta, jonka sä näet. Mitä se aiheuttaisi? Sä osaisit tasan tarkalleen kertoa mulle niiden punaisten autojen lukumäärän. Montako autoa sä olet nähnyt ja missä sä olet ne nähnyt? Vaatiko tämä sulta yhtään enempää niin sanotusti ponnistusta tai efforttia niin sanotusti? Ei. Se vaatii sen tiedon, että sulla on tahtotila nähdä niitä punaisia autoja. Ja tätä on tilaisuuksiin tarttuminen. Eli kun sä teet itsellesi selväksi, mitä sä haluat, mihin sä olet kulkemassa, mikä on se aktiivinen päämäärä, mitä kohti sä olet menossa, niin sä alat myös huomaamaan keinot, ja tilaisuudet sen päämäärän toteutumisen edistämiseksi. Ja tämä on keskeinen asia tänä vuonna. Älä ole ajelehtiä. Ole aktiivinen toimija. Kun tilaisuus tulee, tartu siihen. Kun sellainen työtilaisuus tulee, josta sä olet haaveillut, hae sitä työpaikkaa. Jos tulee mahdollisuus perustaa oma firma, perusta. Jos sä olet kiinnostunut jostain ihmisestä, ilmaisessa hänelle. Eli älä jää lillumaan, koska mielen lilluminen ei ole vuotta 2024, vaan tämä on aktiivisen toiminnan vuosi. Aktiivisen luomisen vuosi. Ja tämä vuosi tarjoaa sulle aivan uskomattoman mahdollisuuden muuttaa sitä sun omaa elämää todella konkreettisella tavalla. Ja nyt mä oikeastaan haluan puhua siitä, että miksi mä en halua tehdä perinteistä ennustusvideota. Miksi mä en halua asettaa ennustuksia vuodelle 2024? Mulla on ollut semmoinen intuitiivinen kyky aistia tätä meidän aikalinjaa, sitä tulevaisuutta, mitä kohti me ollaan matkalla, ihan pienestä lapsesta saakka. Välillä se kyky on ollut hieman hukassa, silloin kun mä olen ollut hukassa itseltäni, mutta silloin kun mä hiljennyn, menen siihen luonnolliseen pyhään tilaan, niin mä alan kuulemaan mä alan tuntemaan ja mä alan aistimaan. Mutta nyt musta tuntuu, että mä aistin kaksi täysin vastakkaista todellisuutta. Enkä mä edes tiedä, miten se on mahdollista. Mutta mä tiedän, että meidän mieli luo sitä todellisuutta. Eli jos mä puhuisin sulle maailman tapahtumista, potentiaalisista uhkakuvista, tulevista kyberiskuista, kaikesta tästä, niin me lähdettäisiin luomaan sitä. Media tekee meille tätä kaiken aikaa. Meille annetaan kollektiivinen kuva, jota kaikki alkaa tuijottamaan ja lähettää energiaa siihen. Lähtee aktiivisesti luomaan sitä uhkakuvaa esimerkiksi. Ja Mä en halua enää luoda yhtään uhkakuvaa tähän maailmaan. Tämä maailma on täynnä erilaisia uhkakuvia, jos niitä haluaa nähdä. Mutta tähän maailmaan on olemassa myös parannus ja ratkaisu. Ja se ratkaisu piilee sinussa. Sinä olet se muutos, mitä tämä maailma kaipaa kun sinä paranet, kun sinun tietoisuus nousee, kun sinä alat olemaan totuudellinen itsellesi, teet valintoja rakkaudesta käsin, itseäsi kohtaan, ympäristöäsi kohtaan. Se muuttaa tätä kollektiivista tietoisuutta. Eli sä olet niin kuin yksittäinen tähti, joka syttyy. Ja kun näitä tähtiä syttyy tarpeeksi, niin tapahtuu tietoisuuden muutos. Sä et voi muuttaa ketään toista. Sä et voi muuttaa kenenkään toisen ihmisen todellisuutta. Mutta oman todellisuutesi. Sinun todellisuuskokemus. Se on auto, jota sinä ohjaat. Ja sinulla on mahdollisuus päättää. Mihin suuntaan se auto kulkee? Joten eräänlainen kollektiivinen tietoisuuden herääminen. Voisiko sanoa niinkin suuresti, että tämä maailman pelastaminen, se vastaus piilee sinussa. Se piilee minussa. Se piilee jokaisessa meissä yksilössä. Ole se muutos jonka haluat maailmassa nähdä. Tämä on semmoinen kuuluisa sanonta, mutta nyt se on hyvin ajankohtainen vuonna 2024. Eli nyt loppu tuumailu, niin sanotusti. Eli viime vuosi on puhdistettu, luotu ajatuksia, suunnitelmia, piirretty ne kartat, Tultu tietoisiksi ongelmista. Ja tää on se vuosi, kun tehdään sitten ne konkreettiset liikut, ne konkreettiset muutokset, mitä sun tarvii tehdä. Eli tää tulee olemaan ihan huikea vuosi monille meistä. Ja mä odotan erittäin innolla tätä vuotta. Joten. Vuosi 2024. Mitä odottaa siltä? Voit odottaa turbulenssia. Voit odottaa myrskyisiä aikoja. Voit odottaa vanhasta luopumista. Voi olla, että ystäväpiiri, parisuhteet, työpaikat menee uusiksi. Mutta mä haluan tähän loppupuolelle lainata Paulo Koelhon alkemistista, ajatuksen. Eli kun sä astut sun elämän polulle, eli alat olemaan totuudellinen itsellesi. Kun sä astut sille sun elämän polulle, niin kaikki maailmankaikkeuden voimat asettuu tukemaan sua. Ja mä oon tästä elävä esimerkki. Joten ole peloton ja lähde aktiivisesti luomaan uutta nyt vuonna 2024. Ja tähän loppuun mä haluan vielä antaa pienen muistutuksen. Mulla on tässä tulevalla viikolla torstaina 18. päivä työpaja Vaasassa ilta vapautumiselle nimikkeellä Villa Sydänmaassa ja siellä on vielä muutama paikka vapaana. Joten jos sä haluat lähteä tekemään tätä aktiivista luomista ja katsomaan myös mahdollisesti niitä viimeisiä kiinnikkeitä, mitä sussa vielä on, niin tervetuloa mukaan! Ja mä laitan ilmoittautumislinkin tuonne videon kuvauskenttään ja myös mun Facebookista ja Instagramista löytyy lisätietoa tuosta tapahtumasta, joten tervetuloa mukaan, jos kuulet kutsun sydämessäsi. Mutta mä haluan kiittää erittäin kovasti, että olet katsonut tämän videon. Ja tähän loppuun toivoisin vielä, että jos tykkäsit videosta, niin paina tälle videolle yläpeukkua. Ota tämä mun kanava tilaukseen. Klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Ja laita tämä video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Ja mä toivotan sulle Oikein ihanaa ja hyvää alkavaa vuotta 2024. Ja totean tuttuun tapaan, että nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!